Siis, niin, mulla se on semmonen tarina, että siinä on yksistään kaksi bassoa. Joo. Ja sit se niinku soittaa silleen jammaa. Se lähti sellaista vähän jatstyylistä just semmoista niin just. Ja sit kun se on soittanut silleen muutaman sekunnin tai silleen vähän aikaa, niin sit sen jälkeen niin sillä tulee yksinen olo ja sit tulee vähän niinku semmoista surillisempaa rämpytystä silleen. Okay. Ja sit se lähtee niinku etsii jotain kaveria, kenen kanssa voi soittaa. Ja sit se löytää fagotin. Ja sit se alkaa sen kanssa niinku soittaa sillä yhdessä, niin sit tulee taas ilosta ja hauskaa. Ja sitten tajuu silleen, että hei, että olisi hyvä idea, jos olisi vielä kolmas ääni. Ja sit ne matkustaa silleen ison kaupunkiin. Ja sit sieltä ne löytää pianon tai kiipparin ja sit ne alkaa kolmisi. Siellä alhaalla. Siinä missä on se juomapöytä, niin siinä taitaa olla siinä kiinni itse asiassa. Joo. Jos halutaan hetken tässä minun käydä. Joo. Mistä mä soitin? Okei. Se tuli siinä. Leon, tälleen. Ja sitten? Siinä kohdassa. Sitten mä oon silleen... No sä et näyttää ennen, No. sä sanoit, että sä nyökät. Silleen sit heti kun mä aloitan, niin... Ai heti? Siis sit mä aloitan. Näin. Mä oon sen mukaan. Sitä. Joo. Mutta tulee siinä kohtaa mukaan.